Tervehdys. Tässä ollaan Steven Seagalsin kanssa menossa kohti studiota. Tuolla on Skubu ja tässä on minä, eli Hiltunen. Meillä on tulossa 9 päivää äänitystä ja tulee pitämään sisällä useamman kappaleen. Hirvittävän vaikeita sointia ja nopeita melodioita. Mitä Skubu ootat tulevalta? Minä luen ja puhun, Skubu kirjoittaa. Se on meidän työnjako. Täällä on ensimmäinen virallinen studiopäivä käynnissä. On tehty yksi oma biisi aamusta heti ja sitten jatkettiin tämmöisellä 80-luvun vai 70-luvun klassikolla. Kovasti on nyt soitettu. Näin hyvin se on mennyt. Äänitykset on alkanut oikein hyvin. Eilen kasaattiin ja saatiin jo ensimmäisiä pohjanauhleja. Nyt tokapäivänä on äänitetty 2 biisin pohja tässä. Ja tällä hetkellä Skubu laulaa tuolla kuin Lintunen. Hei, mä olen Timo Kämäräinen ja minulla on ollut ilo ja kunnia olla täällä tuottamassa tätä fantastista Steven Seagalsin yhtyettä. Meillä on ollut niin ihanaa. Vähän tämmönen niinku... Tuo on aika leto, siinä on tämmönen yksi pitempi. Moi, mä oon Mamba. Mä äänitän näitä lokkeja täällä e-studiolla. Sellaista mä teen. Nyt on sunnuntai ja me ollaan oltu täällä torstaista lähtien. Ja äänitykset ovat menneet erittäin hyvin. Meillä ei ole enää tässä kuin muutaman biisin pohjat jäljellä. Nää on soittanut pääasiassa bassoa. Niin siis se ei toimi sitä pyörittämällä. Kyllä se muuten toimii näin. Se muuten toimii tosiaan. Tänään on studiolla 7. päivä ja tänään on laulettu aika paljon muutaman biisin liidilauluja. Siellä on ollut Herman laulamassa ja Skubu ja minä ja sitten on laulettu stemmoja ja nyt on Skubulla käynnissä kovaa perkussiohetki. Mulla on värikin, niin mä väritän tää. Älä paljasta mun suunnitelmaa.